Jes, kiitos. Mun nimi on tosiaan Kokkosen Markus ja toimin fysioterapeuttina täällä Kihulla. Ja tänään olisi ajatus vähän käydä läpi urheilun paluuta nilkan nivelsidevamman jälkeen. Taustaa sen verran nilkan nivelsidevammoista, että toi akuutti nilkkavamma on yksi yleisimpiä tuki- ja liikuntaelimistön vammoista ja etenkin urheilussa aika korkealla edustettuna. Ja niiden nivelsidevammojen uusiutumisriski on aika korkea, joka niin kuin hyvin yleisesti johtuu nilkan kroonisesta instabiliteetista, eli sitä on niin sanotusti vähän löysä tullut nilkasta, joka sitten altistaa uusintavammoille. Lisäksi nilkan nivelsidevammoja saaneet henkilöt niin hyvin harvoin hakeuduttaa hoitoon tai terveydenhuollon asiantuntijalle. Ja urheiluun palataan ennen kuin ongelmat on hoidettu, eli tavallaan mitä sen vamman vuoksi haasteita sinne nilka-alueelle on tullut, niin niihin hyvin harvoin paneudutaan sen tarkemmin. Ja tässä tarkoituksena tänään on käydä nilkan inversiovammaa läpi, eli silloin se nilkka vääntyy sisäänpäin ja noin nilkan lateraaliset eli ulkoreunan nivelsiteet vaurioituu. Seuraavassa vähän nilkan nivelsidevamman luokittelusta. Aste 1 näkyy tuolla oikealla ylhäällä, eli nivelsiteissä on nivelsiteen sisällä venähdys, mahdollisesti vähäistä turvotusta, mutta kävely onnistuu näissä tapauksissa suhteellisen hyvin. Sitten keskellä aste 2, nivelsiteen osittainen repeämä on kyseessä, yleensä havaittavissa selkeää turvotusta ja kipua. Painoa varatessa, yleensä kun yhdellä tai kahdella jalalla ollaan, niin tulee kipua nilkan seudulle ja selkeästi niin kuin nilkan laajuudet on alentunut normaalista. Ja sitten aste 3, toi kovin tälli mikä sinne voi tulla, niin nivelsiteet on täysin revenneet, turvotusta merkittävästi, liikerajoitetta sekä kipua ja painovaraus hankala, eli vähän mitä, että aste 1, 2, 3, niin mitä pidemmälle mennään, niin sitä enemmän siellä yleensä sitten kipuja sun muita on. Ja sitten itse päivän aiheeseen oli tässä vastikään tämmönen Ankle Go-mittari ajatellen noita urheilun paluuta nilkan, ton lateraalisen nilkan nivelsidevamman jälkeen. Ja tässä oli tämmönen 2 vuoden seuranta. No ei varsinaisesti huippu-urheilijoita, mutta liikkuvia kautta urheilijoita oli kyseessä. Eli tavoitteena oli selvittää, pystyykö tämä Ankle Go ennustamaan nilkan uusintavamman riskiä. Se sisälti 4 erilaista toiminnallista testiä ja lisäksi 2 kyselyä, että se toi toisiksi alin tuossa toi faami, niin siihen sisältyi 2 osioa. Tässä vähän tarkemmin noista testeistä ja tavallaan niiden pisteet. 125 pistettä oli maksimi, eli se oli niin kuin paras pistemäärä ja mitä on vähemmän pisteitä, niin sen huonompi. Siellä oli yhden jalan tasapainotestiä, sitten septi on tuommoinen yhden jalan varassa tehtävä vapaan jalan niin kuin kurkotus eri suuntiin. Sitten sivuttaishyppelytesti, sitten tuommoinen kasirata yhdellä jalalla hyppien. Ja sitten oli tosiaan noin 3 kyselyä tuossa toi faami, niin siihen liittyi tuommoinen niin kuin päivittäisiin toimintoihin liittyen ja urheiluun liittyen niin kyselyt. Sitten ketä henkilöitä tähän sisältyi, niin millä perusteella otettiin sisään, niin täytyy olla akuutti traumaattinen nilkan inversiovamma ja se piti olla niin sanotusti kuukautta ennen tavallaan tähän tutkimukseen sisään tulemista, urheiluharrastamista vähintään kerta viikkoon ja ulos ketä jätettiin tästä, niin jos siellä oli selkeästi murtuma tai epäily syndesmoosivammasta. Et näitä, muistaakseni olikohan ortopedi vai kuka nämä tutki, mutta sama henkilö kävi läpi näitä henkilöiden nilkkavammoja. Ja lisäksi mitä siinä oli, niin otettiin, niin ne jokainen
henkilö sai niin kuin yksilölliset kuntoutusohjeet kyllä tämä, mutta tässä tutkimuksessa ei avattu sen tarkemmin mitä kuntoutus sisälti. 2 kuukauden kohdalla tehtiin tosiaan ensimmäiset mittaukset ja toiset sitten 2 vuoden kohdalla. 2 kuukauden kohdalla 64 henkilöä mukana, josta 36 miestä, 28 naista ja keski-ikää 35 vuotta suurin piirtein. Ja sitten silloin 2 vuoden jälkeen, kun tehtiin uusintatestit, niin siellä oli 10 sillä välin pois. Mitä tuossa näkyy tavallaan että kuinka paljon harjoittelee, niin siellä niin kuin osa on, että on vajaata 2 tuntia viikkoa ja sitten on niin kuin ammattimaista harjoittelua, mutta tuonne 2-6 tunnin paikkeille keskittyy se, että kuinka paljon nämä urheili. Että ei niinkään huippu-urheilijoita ehkä kuitenkaan kyseessä, mutta kuitenkin jollain tavalla urheilevia. Sitten käydään tuloksia läpi, mitä sieltä löytyy. Tosiaan 54 jäi 2 vuoden jälkeen tähän käsittelyyn, naisia 23, miehiä 31 kappaletta. Ja 2 vuoden aikana uusintavamma tuli 18, eli 33% niistä osallistujista niin sai sen uusintavamman. Ja mitä muuta siinä oli huomioitavaa tässä, niin naisilla loukkaantumisriski tässä populaatiossa oli 3,8 kertaa suurempi kuin miehillä. Ja kaikki oli ei-kontaktissa tapahtuvia nilkkavammoja. Ja nämä henkilöt, eli nämä 18, joilla se nilkkavamma uusiutui, niin noin Ankle Goal pistemäärät silloin 2 kuukauden jälkeen siitä vammasta niin oli tilastollisesti merkittävästi pienemmät kuin henkilöillä, joilla vamma ei uusiutunut. Ja tuon Ankle Goal mittariston perusteella, kun sinne sitä pisteytystä annettiin, niin henkilöt, joilla 2 kuukauden kohdalla se pistemäärä oli vähemmän kuin 8, niin uusintavamman riski oli tässä populaatiossa 8,6-kertainen. No, tässä oli myös sit noita 2 kuukauden kohdalla olevia tuloksia. Eli tuossa vasemmalla puolella ylhäällä näkyy ihan hyvin tavallaan, että siinä on ne 2 kuukauden tulokset. Vihreällä henkilöiden pistemäärä, jotka ei saanut loppujen lopuksi 2 vuoden aikana vammaa. Ja sitten oranssilla värillä henkilöt, jotka sai sen nilkan vamman sen 2 vuoden aikana, niin nähdään aika hyvin, että heillä se 2 kuukauden kohdalla oleva pistemäärä niin oli selkeästi alhaisempi. Tuossa näkyy sitten alempana on noista testejä, mitä siellä oli käytetty, että missä siellä oli sitten tilastollisesti merkittävyyttä löydetty, niin oli toi FAAMin päivittäinen kysely, sitten oli tuossa SEPTin testissä, jossa niin kuin 1 jalan varassa kurkoteltiin eri suuntiin, niin ne oli tuossa niin kuin huomioina. Et niistä niin kuin selkeästi löytyi eroja. Ja muutamia muitakin, mitkä pääsi niin kuin suht lähelle sitä merkitsevyyttä. Sitten yhteenvetoa, pohdintaa, mitä herästään pohjalta ja vähän käytännön kokemuksia, niin selkeästi mitä tässä tuli ilmi, niin se matala pistemäärä Ankle Goal-testistössä niin liittyy kohonneeseen uusintavamman riskiin 2 vuoden sisällä tämän lateraalisen nilkkavamman jälkeen. Ja henkilöt, joilla tosiaan oli silloin nilkkavamman jälkeen 2 kuukautta vammasta, niin pistemäärä 8 tai alle, niin oli suurempi riski saada se uusintavamma. Ja naisilla tämän mukaan riski suurempi kuin miehillä. Ja mitä tuosta testistöstä niin kun karkeasti ottaen johtopäätöksenä, niin tällä pystyttäisiin jollain tavalla arvioimaan urheilijan valmiutta urheilun paluussa ja nimenomaan tämän lateraalisen nilkka-nivelsidevamman jälkeen. Tuossa ehkä huomioon, että osa niin testeistä, vaikka esimerkiksi side hop-testi, niin oli tehty sille, että se oli ajallisesti tosi lyhyt. Että olikohan siinä, että siinä sai parhaat pistemäärät 13 sekunnilla. Muistaakseni, jos muistan oikein, että se aika, mitä sitä hyppelyä siinä tehtiin, niin oli niin kuin
tosi lyhyt. Itellä on käytössä taas sit semmonen 30 sekunnin testi, jossa nyt pystytään paremmin jo niinku urheilijoilla näkemään eroja. Ja vaikka yleisesti ottaen niin nilkkavammoista toivotaan niin suhteellisen nopeasti sinne pelikentille, niin ei välttämättä pystytä sen perusteella vielä tarkemmin kertomaan sen nilkan suorituskyky, eli miten se siellä lajissa toimii, eikä myöskään, että onko jäänyt jotakin pitkäaikaisvaikutuksia. Ja kokonaisuudessaan, mitä nyt kannattaa ottaa huomioon, niin yleensä nuo nilkkavammat kannattaisi kuntouttaa hyvin ja siihen paranemisen arviointiin tulisi käyttää niin kuin luotettavia mittareita, millä pystyttäisiin hyvin arvioimaan sitä nilkan toimintakykyä. Sitten vielä mitä tulee mieleen, niin mikä tärkeää ehkä ainakin niin kuin käytännön kokemuksena, mitä on nilkkavammojen kanssa. Tosi tärkeää on se, että milloin me päästään urheilun palaamaan ja tavallaan kuormittamaan sitä nilkkaa, niin on se akuutti hoito. Eli mitä tapahtuu silloin, kun se nilkka nyrjähtää, niin mitä silloin tehdään sen kanssa. Että kyllä sillä niin kuin todella tärkeänä olisi, että sitä turvotusta päästäisiin hoitamaan. Eli kompressio varsinkin siihen heti alkuun, että sitä turvotusta ei edes pääsisi syntymään. Ja niin parin vuorokauden ajan niin tiukka suojaaminen tavallaan sinne nilkan alueelle. Ja että mahdollisimman vähän kertyisi nestettä sinne nilkan alueelle. Ja mitä yleisesti kans niin kuin on, että nilkkavammat on vähän sellaisia, että niiden kanssa tai tavallaan aliarvostettu vamma, että hyvin tai niin kuin usein kuulee sitä, että niin kuin odotellaan vaan, että se tulee kuntoon, laitetaan tuki ja lähdetään menemään kentälle, niin olisi kuitenkin hyvä, että niitä käytettäisiin näyttämässä terveydenhuollon asiantuntijoille, jolloin pystyttäisiin arvioida se vamma ja sen vakavuus. Eli siellä voi olla muutakin kuin ne nivelsiteet vaurioitunut, muitakin nivelsiteen rakenteita nilka-alueella on. Ja varsinkin, että onko luunmurtumia sun muita, niin saataisiin ne selville, jotka esimerkiksi luunmurtumat sitten vaatii yleensä vähän pidemmän ajan hoitoa. Ja tärkeänä se, että niille tehtäisiin tosiaan asianmukainen kuntoutus ja arvioida sen urheilijan paluuta sinne lajiin, että meillä olisi selkeät mittarit, millä me tehtäisiin sitä. Ja mistä aika hyvää näyttöä on, että se nilkka tuetaan tuennalla tai teipataan niin puoli vuotta ainakin siitä vammasta. Ja tuossa oikealla nyt näkyy ihan hyvin toi baas, että mitä siellä olisi hyvä ottaa huomioon yleensä sitä fysioterapeutin toimenkuvaa, että mitä siellä olisi hyvä arvioida, kun mietitään sitä urheilijan valmiutta palata. Eli arvioidaan sitä kipua, mitä se olisi niin kuin sillä urheilijalla nyt vaikka siellä lajiharjoittelussa tai ylipäätään harjoittelua, mitä tekee, että miten se nilkka käyttäytyy siellä. Myös seurataan, että jos vaikka alkuvaiheessa lähdetään sitä lajiharjoituksia ensimmäisiä kertoja tekemään, niin reagoiko se nilkka vuorokauden sisällä esimerkiksi millä tavalla siihen. Sitten toinen kohta siellä, nilkan liikkuvuudet, katsotaan, että ne on niin kuin riittävät ja lisäksi tosi tärkeää nilkan voima ja taso ja suorituskyky, että niitä pyrittäisiin arvioimaan. Yksi mikä tosi tärkeää ehkä niin kuin herkästi myös unohtuu, että tavallaan arvioitaisiin sen urheilijan omaa kokemusta, miten hän itse kokee harjoittelussa sen nilkan, miltä hänestä tuntuu se nilkka, pystyykö hän luottamaan siihen nilkkaan, tuntuuko se stabiililta vai ei. Sitten myös niin kuin tosi tärkeää, että miten urheilija on psyykkisesti valmis siihen, että liian nopea palaaminen voi saattaa jollekin urheilijalle aiheuttaa tavallaan semmoista liikkeen pelkoa tai tuommoista, että niin kuin tavallaan se lajiharjoittelu olisi rakennettu riittävän progressiivisesti, että se urheilija saa niitä kokemuksia, että tämä nilkka kestää tätä. Sitten nilkan proprioseptiikkaa pitäisi meidän pyrkiä jollain arvioimaan. Sitten myös tämmöistä niin kuin tasapainoa, liikehallintaa olisi hyvä arvioida. Ja sitten viimeisessä laatikossa tuolla niin
no enemmän sitä suorituskykyäkin, että miltä hyppiminen, juokseminen tuntuu, tommoset suunnanmuutosharjoittelut, ihan sit myös ne lajispesifit jutut, miten siellä urheilija, ja vielä parempi, jos niitä päästään näkemään, että miten se urheilijan esimerkiksi liikkuminen siellä kentällä näyttää. Ja mikä tosi tärkeää olisi, niin vaikka meillä on peli tulossa, niin kyllä meidän olisi hyvä niin useita täysmittaisia harjoituksia saada alle ennen sitä pelitapahtumaa. Kuitenkin pelitapahtumassa sitten mennään ihan täysillä ja siellä ei tarvitsisi miettiä sitä, että meillä olisi alla niin kuin täysiä lajiharjoituksia ennen kuin palataan. En toivo sitä, että se ensimmäinen täysharjoitus niin sanotusti niin on se ottelu tai kilpailu, vaan että saataisiin täyspainoisia harjoituksia alle jo. Hyvä. Siinä vähän lähteitä, mitä tässä oli mulla itsellä käytössä, ja esityspä oli siinä. Kiitos.